Tässä vaiheessa matkaa meillä oli hieman auki, minne päin lähtisimme jatkamaan reissua. Alun perin meidän oli tarkoitus suunnata Sveitsin reittien jälkeen Itävaltaan, mutta koska sää näytti siellä epävakaalta, päätimme suunnata Ranskaan. Roc du Vent oli Ranskan Via Ferratoista ensimmäinen kohde. Reitille johtava parkkipaikka oli keskellä ei mitään. Kännykässäkään ei ollut kuuluvuutta. Näin korkealla oli kuitenkin taas sopivan viileä ja pimeä nukkua autossa. Aamulla parkkipaikalla oli paljon autoja, mutta valtaosa suuntasi ilmeisesti patikoimaan ja me olimme niitä harvoja, jotka suuntasivat parkkipaikkaa lähellä olevalle Via Ferrata-reitille. Reittiä suositellaan sopivaksi aloittelijoillekin, mutta en ehkä itse lähtisi kiipeämään ensimmäistä Via Ferrata-reittiä tänne. Varsinkin alussa tässä saa kiskoa itseään paljon käsillä ylöspäin, kun jaloille on tarjolla lähinnä sileää kalliota, jonka päällä kengät lipsuu herkästi. Tarjolla on kuitenkin taas postikorttimaisemia ja aika rentoa kiipeämistä todella upeine taukopaikkoineen. Maisemia täydensi fysiikan lakeja uhmaavat lintuparvet. Laitetaan vähän ylöspäin GoProta tässä. Näyttää nyt jalkoihin. Kaunista niittikuvaa. Tulee hyviä maisemia tuolla sun kameralla. Näyttää niinku... Mitä helvettiä, etkä säätynyt se niin alas. Itellään törröttää se siinä. Oi vittu. Sääditkö sitä äsken? Tämä oli yksi harvoista reiteistä, jossa oli myös mukana pidempi osuus alaspäin menoa. En muista, että olisin törmännyt millään muulla reitillä vastaavaan. Tässäkin sai ottaa tarkasti sileän kallion kanssa. Reitin huipulle tuli myös patikointireittejä, joten siellä oli enemmän porukkaa ihailemassa maisemia. Hauska oli kuitenkin se, että Via Ferrata-reitti jatkui huipulla oleville muille vuorennyppylöille. Täältä tulit jo. Ne, nousin siihen tähän. Joo.
Näiltä paikoilta löytyi makeat puitteet pitää taukoa, ja olimmekin varmaan toista tuntia makoilemassa auringossa eväitä syöden. Pitkän tauon jälkeen lähdimme taas etenemään, ja reitti jatkui tästä pääosin alaspäin. Mitä? Eikä näe turvallista. Joo. Tässä on ihan kiva olla. Niin. Jotain mitä mistä pitää vähän kädellä kiinni. Kato vielä tuota edessä on vähän paukkaa tuossa. Roc du Vent oli aika leppoisa ja monipuolinen reitti, jolta löytyy taukopaikkojen eliitti. Siinä missä patikoijat joutuvat jakamaan maisemat monen muun kanssa, me saatiin kulkea Via Ferrata-reitti aivan rauhassa. Ranskalaiset eivät ilmeisesti juurikaan harrasta Via Ferratojen kiipeämistä, sillä kaikki 3 reittiä, jotka kiipesimme Ranskassa, olivat aivan tyhjiä. Reitti ei sinänsä ole haastava, mutta paikoittain joudut kiskomaan itseäsi ylöspäin pitkälti käsien varassa. Tämä kannattaa ottaa huomioon, jos on tänne päin suuntaamassa. Nyt ei näkyy yhtään mitään.